Moi, mä oon Ella-Maria Multala, mä oon 16 vuotta ja hain nyt syksyllä Järvenpään lukioon ja mä oon kesätöissä Vermanilla. Verman on suomalainen lääkealan perheyritys ja täällä edistetään sitä jokapäiväistä terveyttä ja hyvinvointia. Mä suoritin koulun 2 viikon TET-jakson täällä ja sitten mä tykästyin tosi paljon tähän ilmapiiriin ja täällä on kiva henkilökunta ja ihan kivat työtehtävätkin, niin mä ajattelin, että no, miksi ei. Ja sitten TET-jakson päätyttyä mä kävin kysymässä työnantajalta, että olisiko mahdollista saada niitä kesätöitä. Mulla ei ollut haastattelua, koska olin vissiin tehnyt ihan hyvän vaikutuksen sen TET-jakson aikana, niin ei tarvittu enää mitään haastatteluita heiksi. Työskentelen suurimmaksi osassa yksin, mutta täällä on nyt toinenkin kesätyöläinen, josta mä oon saanut ihan kivaa seuraa. Ja jos on jotain isompaa hommaa, niin sitten on muitakin siellä tekemässä. Eli mä oon ollut täällä Vermanilla nyt menee toista viikkoa ja oon vielä kolmannenkin viikon täällä. Ja mun työtehtäviin kuuluu aika paljon kaikenlaista. Yleensä mä oon tuolla postituksen puolella. Mä keräilen mainosmateriaaleja ja sit mä postitan ne eteenpäin. Ja mä hyllytän, purkaan myös tullutta tavaraa ja mä saan kans auttaa noitten asiakastarjoiluiden kanssa. Aen tarjoiltavia ja katan pöydät ja semmoista. Et aika monipuolista ja se on aika. No varmaan just on oppinut sellaista just kaikkien työtehtävien suorittamista, sellaista huolellisuutta ja järjestelmällisyyttä ja sitten kanssakäymistä eri ikäisten ja erilaisten ihmisten kanssa, kun tämä ikäluokkakin täällä aika paljon vaihtelee. Erilaisten ihmisten kanssa niin kuin toimeentulo, niin siitä on varmaan tosi paljon hyötyä sit muissakin. Hakekaa ihan rohkeasti niitä kesätöitä, siitä oppii paljon uutta, saa sitä hyvää kokemusta ja siitä on tosi paljon hyötyä jatkoa ja sit siitä saa sitä omaa rahaa, omaa käyttöön, niin onhan se ihan kivaa.